Moikka kaikille! Eli toi Alpas Panda Pet Shops, niin laittanut tän ton koneen päälle. Niin joo. Eli Alpas Panda Pet Shops Pets olen minä. Ihana Petsi. Joo, mut nyt mä odotan. Minä odotan sen kanssa yhdessä, että tää kone menisi päälle. Odotetaan. Tää laitetaan nyt ihan pikkuselle pauselle. Joo. Eli teen nyt tätä videota sitten. Kun ei muuten tekemistä. Anteeksi. Eli mä aion katsoa nyt. Ei tuolla muuten ihana ilma. Siksi mennä ulos. Eli mä aion kirjoittaa tänne nyt. Tää on mun kaverin kanava. Eli tää on sen kanava. Sillä ei ole tilaita. Joo, anteeksi noin. Niin kattokaa tää. Mitä jos joku ilta? Mitä jos joku ilta tai yö tapaat hevosen, jolla on siivet ja sarvi? Kertaan, että eräs tyttö oli tavannut sen porolla ja lähtenyt. Tässä on sen kanava. Eli ton mä katoin. Mitäs joku ilta? Tässä on söpöt pikkupedot. Sitten siellä on ihanaa. Sitten nimetön. Tässä on petsvideo. Tän nimeä mä en tiedä. Tää on uusi kanava. Tässä mun eka video. Katsotaan